Meidän pitää saada nämä ihmiset ulos. Mä laitan musan pois. Arvoisat juhlavieraat, kiitos kaikille osallistumisesta. Valitettavasti mä joudun kuitenkin pyytämään kaikkia nyt poistumaan. Mitä se oikein meinaa? Mennään kaikki rauhallisesti ulos vaan. Kiitos kaikille. Komento takas! Kukaan ei mene mihinkään. Mitä tapahtuu? Siinä meidän tohtori on oikeassa, että nämä juhlat päättyy nyt. Ihan niin kuin sä päätit mun bileet. Mä en mene ennen kuin suun sattuu. Kuullaan asian ytimessä. Nimittäin kohta sua todella sattuu. Turpa kiinni, joka ikka! Mitä sä tolla meinaat? Nyt ulos täältä. Ampua vaan. Helvetti, ikä sua osuu.